Kojanen. Minulla on teille asia. Aion järjestää kisavideon. Siis mä tein kisan. Huvipuistovideossa. Ne on LTS huvipuisto. Eli siis aina Sukar Pet Shop sitä Särkänniemestä ja Janikka 626 sitä Linnanmäeltä ja kaikista huvipuistolla. Saatte keksiä myös nimen niille huvipuistolta. Saat sitten ottaa sitten voit ottaa jonkun oikein huvipuiston nimen. Sitten teet sinne jotain laitteja. Voit ottaa mallia muista laitteista, jotka on olemassa, vaan kaikkia laitteita. Jos on Särkänniemi, niin Särkänniemen laitteita. Ainakin pitäisi olla vähän samanlaisia. No, sitten huomenna mä menen katsoon teidän ne videot. Ja sitten ylihuomenna mä otan 4 parhainta. Se voitoks. Joo, 4 parhainta voitoks. Siitä tulee aika hyvä. Sitten te saatte ihan mahtavat palkinnot. Mä lupaan teille ihan hyvät palkinnot. Jatkakaa videoja. Ja myöskin heippa. Kommentteja. Joo. No niin, pitää häistä sitä. Joo. En tajunnut. Kiva. Aion järjestää teille kisavideon, jos sitten mä teen yhdellä teistä omatun videon. Mä lupaan. Yes. Ja muutakin. No. Kuitenkin nähdään siis se video. Mä teen sille oman videon. No niin nähdään! Liian vähän. Mut nähdään. Mä nähdään.